Mutta nyt vanha valssi, valssi menneen taajua. Valssi menneen. Yeah.
sinne mennään nyt. Myös kaupunki. Kaupunki on tuota muista taivasta ei. Mitä te olette vielä jättänyt tässä? Muistatteko tuo sellaista kuin pieni polku? Joo. Mulla on tuon muistista. Sitä ei tahdo. Kyllä ne on alun muista, mutta väliltä tiedätkin sen, jos minne pieni polku, metsän halki vie, alta vanhaille musteet. Olen ollut onnen tie, kesä öistynyt tie. Sinun olisin, niin turhan naisuudelle sanoisin. Aineihin huomot ja tiedätä sen, jos minne kuljen sua hankeleen. Kuinka patkoisin, sinun olisin. Mikkelissä markkinaa kerran kesän kuin katselin ja neiton sorjan kohtaasin. Sinisilmän nimeä nyt en mä enää muist, mutta teiltä laulun pienen kuitenkin. Ole tyttö Mikkelistä, joka tykkää arvaamista, tosti siitä mistä toisen. Se tykkäs aina tanssista ja huomattu. Sä kaupunki on, tiedätkin sen, jos minä kuulen sua aineen. Oliko se Karina vai oliko se Kel?
Emma, Elsa, Elina vai Kylli? Kirja, Anja, Mirja, Merja, Tarja vai Marja? Entäs sitten Ilona ja Kuulikki? Kenkälyssä käymissäni muistuana viete, ehdolän tuo sorja sinisilmäinen. Mutta mitä teet, kun nimi menee pieneen, taisi olla lempi ainutkertainen. Se tyttö Mikkelistä, se tyttö Mikkelistä, se tykkäs aina tanssista ja kumpasta. Se oli sellainen tyttö. Olisiko meidän välillä tämä tanssi? Tehdäänkö ne? Joo, nyt tässä on ihan... Joo, lähdetään tanssi. Thank you.
Hey, hey, hey.
kaikki osaa laulaa muuten. Nyt löytyi semmonen yhteislaulu. Pura oli vihreä. Joo.